Tapanan erä, Teemu Taskula, ensimmäinen liigaottelu alla. Miten meni? Hyvä se meni. Ei tullut sen pahempia virheitä, että hyvä fiilis jäi. Pelasit aika varmaa puolustusta ja nopeita syöttöjä, kaikkea hyvää. Vissi aika tavaramerkki on ollut sulla aina aassakin. Joo, silleen mä lähdin aika varmaan yritin pelaa, ettei mitään vielä sen turhia tyhmiä yrityksiä tässä olisi. Kiitos. Sieltä kaverit antaa onnea ekaa peliä. Näytti hyvältä ja onneksi olkoon hei voitosta ja tästä on hyvä jatkaa. Kiitos.